Terve kaikille! Nyt tammikuussa haluaisin tiivistää vuoden tulokseni. Kulunut vuosi oli aika vaikuttava ja tunnepitoinen. Muun muassa joulukuun lopussa täytin 47. Kuluneena vuonna tapahtui 2 reissua ja molemmat sujui yllättävän kylmissä olosuhteissa. Ehkä ilmasto lämpenee joissakin maissa, mutta ei varmaan Suomessa. Ja itse asiassa se on hyvä juttu ainakin mulle, koska tykkään ankarasta ilmastosta. Maaliskuussa Kilpisjärven seudulla oli jopa 34 astetta pakkasta. Sitten lokakuun alussa Kilpisjärvelle saapui jo varsinainen talvi. Mutta joka tapauksessa reissujen aikana sain innostavan kokemuksen. Jokaisen reissuun keskittyi oma video, joka löytyy kanavastani. Toinen mielenkiintoinen tapahtuma oli kiipeily. Vuoden alkupuoliskolla aloin harrastaa seinäkiipeilyä. Eli tarkemmin sanoen aloitin kiipeilyn noin 12 vuotta sitten, mutta kuluneena vuonna jatkoin sitä pitkän tauon jälkeen. Hyvänä saavutuksena oli 6+ reitin kiipeäminen. Sitten vuoden jälkipuoliskolla kiipesin pääasiassa boulderointia. Ensin 6B-tason reitit vaikuttivat haastavilta, mutta sitten vähitellen totuin uudelleen tähän toimintaan ja lopulta kiipesin yli 10 6-reittiä, joskus jopa ensiyrityksellä. Kokeilin myös muutaman 7A-reitin ja kerran olin lähellä onnistua. Kun aloitin reitin alusta, pääsin toiseksi viimeiselle otteelle, mutta en onnistunut pitämään viimeistä otetta, koska tuolloin käteni tulivat jo liian väsyneiksi. Ehkä kestävyys vähän puuttuu tai todennäköisesti tekniikkani ei ole riittävän hyvä. Väärä tekniikka aina johtaa ylimääräiseen voimankulutukseen. Kun aloitin reitin keskeltä, kiipesin sen loppuun. Eli tein siis kaikki liikkeet ja varmasti lopulta onnistuisin suorittamaan reitin kokonaan, jos toistisin sen vielä monta kertaa. Kun tottuu reittiin, se sujuu helpommin ja helpommin. Valitettavasti en pystynyt kokeilemaan monta kertaa, koska jostain syystä juuri tämä reitti joka kerta vahingoitti ihoani, varsinkin pikkusormien ihoa. Ei edes laastari auttanut. Lisäksi on tärkeä juttu, että kuluneena vuonna sain uuden ammatin. Vuoden alusta lähtien olen työskennellyt henkilökohtaisena avustajana. Ensin se oli vähän haastavaa ja joskus henkisesti raskasta, mutta sitten olen tottunut siihen ja nyt tykkään työstäni. Tietysti löytyy hyviä ja huonoja puolia, mutta kaiken kaikkiaan se on ehkä paras ammatti verrattuna siihen, mitä mä kokeilen tähän mennessä. Siinä kaikki. Kiitos katsomisesta ja hyvää uutta vuotta kaikille.